Laptops must be switched off and stowed for both takeoff and landing. Täällä sitä nyt ollaan sitten. Arenan lentokentällä. また Huomenta vaan kaikille. Meillä on ollut palkkapäivä. Joo. Paljon sulla on siinä? Saattaa. Onnistuukohan tästä jos... Kahvit haettu. Onko tässä? Nuudelit tulossa tuolta. Katsotaas vähän keliä. Mitäs täältä näyttää? Aika hyvän näköinen keli on kyllä. Tää on niin IG-valo. Mä lähden nyt sinne kauppaan poikien kanssa. Niinpä mennään. Nyt on niin paljon appia, että tosta mun vaimus osuu. 10 kerran, 12 kerran. Mä voitais kävellä sit tulla takaisin. Shopping time, boys. Now we go to 7-Eleven. No täällä on aika lämmin. Täällä on joku plus 25 varmaan oikeesti. Se kusetti vaan se iPhone mua. Ei niin lämmin on. Tosta mä en mitään ota. Se on jännä, että täällä ei ole noita niinku... Et monta satanen nappi. Täällä on hyvä musiikki täällä. Nois. Mä otin muista lompakon mukaan. Tää oli hieno prätkä. 7-Eleven. Kävi ostaa tällä. Kaikki on pirun hyvä. Haluatko maistaa tuosta? Mä ehkä joo.
Ja yks Red Bull. Pakolliset. Täällä on hyvin jengiä. Nyt on porukka painannut siinä Red Bull. Pakollinen blogijuoma. Se on aina täällä Red Bullit. Tämmösen. Mikä sä otit? Tämmösen otin. Sparkling. Täältä voisi joskus rahaa, niin hakisi täältä auto. Skyline. Niin, mutta se maahantuominen kallista. Niin joo, mutta siis täältä voisi saada hyviä malleja, niin kun nytkin ruvasteessa niin Suomessa, koska Suomessa on tuossa suvalla kelit, niin täällä ei ole suvalla teitä välttämättä niin paljon. Tämä on suuri kävi se. Liikerä sen katolla. Päädyttiin tänne Tokion katolla. Eikö niin täällä on noin... Eikö niin totta kai tää pääsee kato kävellen? Pääsee pois jos haluu. Mut täällä on hemmetin hyvä kuvata. Ei huono. Me oltiin äsken tuolla alhaalla. Joo, mä tuun tänne, että pärjätsee vielä tänä innolla. Siinä päästään jo sisältä tonne takas. Portti oli vaan yksi suuntaan. Kattokaa näitä maisemia oikeesti. Jumalauta. On kyllä makea. Sitten tuolta näkyy tuossa Skytower. Älkää jättäkö mua! 8-7. No niin, nyt on penthouse esittely. Jaha, kukas täällä mun penthouseissa on? Täällä on jotain jengiä. Täällä on jotain ihmisiä mun kämpässä. Täällä on kämpä vallattu. Vessakin on jo vallattu. Kaikki on. Meidän parveke on muuten hyvä, mutta me ei päästä sinne. Tässä on tämmönen probleema, että tää ovi niinku aukee. Kattokos tätä. Tää on niinku selvästi vinkkejä, että nyt pitäis laihduttaa. Ei mitään, tuossa on joku tommonen blokkeri, se ei aukee nyt siitä. Oho. Hei, katsotaan, tuolla on vitsuus. Mut tänään voitais mennä Illemaan vielä kattoo vähän carspottingia, jos löytyis jotain urheilua. Eilen tosiaan nähtiin Lamborghini Aventadori, tuossa kun tultiin taksilla tänne hotellille. Ja varmaan 10 Skylinekin mä oon nähnyt tässä jo 24 tunnin aikana. Ja vielä alkuperäisessä kunnossa, et niinku ei ollut mitään semmosia amisrepellyksiä, vaan ihan kunnon. Kunno Fast and Furious meininki. Kattokaa meikä sänky on täällä. Mä nukun tää pöydän takana. Joo. No niin, täällä on vlogit käynnissä. Katso, tupla vlogi. Me ollaan täällä katolla. Kato ollaan. Jos mulla purkaa tästä. Tulee ihan paha olla. No mehän ollaan kohta. Mut täällä on kaikki meikin tämmöset tasakattuja täällä päin niinku. Niin onkin. Täällä on sen takia... Tai tämmösiä kattoterasseja me kaikista niinku paikoissa. Täällä on sen takia kerrottuna, että täällä ei niinku pinta-ala rakentaa niinku leveesti. Niin. Tänne ylöspäin koe. Täällä tehdään niinku ohuesti, mutta korkeasti. Ui, siinä on. Kattokaa mikä auto. Toi on toi... Eklip... Eikö mikä toi? Toi... Mikä se sana on? Lohtus. Mennä alas. Salaköytävä. Kattokas päät, siinä on Lohtus. Lohtus. Lohtus Elise. Täällä on puitteet. Japan blokaajat. Ajan GoPro 5, geng geng geng, lukku kello, Nikonit siellä. Tuossa on Morse. Lari, otapa tosta vähän pidin. Se on Kaijane. Skootterin moottorin pyöri. Niin joo.
Issuing ticket now. Please wait a moment. Please not to forget to take your card. No niin, nyt on lippu hankittu. Sitten mennään metroon. Etsimään metroa jostain. Onkin ihan parhaan kohti. Sillit purkissa. Tuli ihana viileä, täällä on niin pirun kuuma tää metros. Here we are! Niin, nyt päästiin tänne Akihabarassa. Täällä on ensimmäinen animekyltti bongattu. Täällä on mäkkärit on löytyy heti. Ja tää on just sen näköinen kuin mitä mä oon kattonut videot YouTubesta ja peleissä ja kaikissa tommosissa. Hei. Opetan kuvata. Päädyttiin jonnekin figuurikauppaan nyt. Täällä on kaiken näköistä. Täällä on tota Mario löytyy ja kaikkea tosi hahmoja. Kaikkea mistä mä en niin oikein tiedä, mutta ihan hienolta näyttää siis. Niin jos ukolle tollaset. Mikä siinä on? Vähän isompi. Siitä tommoinen pojille. Ei suosittu tommoinen ihan näpäin. Hahmolle näyttää YouTubessa. Saanko YouTubessa näyttää tollasta, mutta sitten se selvii myöhemmin. Siinä on tämmönen tyllärö. Tuo on vessa vedetty umpitoja. Pitäis hankkia tähän semmonen selfie ja keppi, kun saisi leveellä. Leveästi kuvata. Tuosta on suklaata. Tavoittaa. Tästä saa valokuvia hyvin. Ota hei tosta kans. Taas mennään burgerille. No ei se mitään. Tää on joku japanilainen paikka tää. Tää on tämmönen joku... Mikä tän paikan nimi nyt oli? Joku Carl's Jr. Se on toi Wester Angus burgeri, mikä on tossa alempana. Toi listas. Wester Angus. Tai Bacon Angus. Bacon Angus. Joo, mä otan sen. Joo, ja kokiksella vai? Joo, kokis on ihan... Burgeri! Oi.
Tää on nyt se varmaan se ydinkeskusta, tai se ydinakihabara katu, mikä tässä on. Ei mennä niin kauheat kyysviä. Viime nyt mennään. En mä tiedä. Eikö se tonne voida mennä? Toinenkin toi metro. Metro menee tossa. Tässä on tää Akihabara Station, eli tää on varmaan tää pää metroasema tai... Täällä on joku hälytys käynnissä. Ja mitä täällä tapahtuu? On täällä kyllä anime ihan kylläkseen, että täällä on kyllä kaiken näköistä. Koska tässä on pojille teille tällaiset pukot. Tuonne simmi pitäis ostaa tähän puhelimeen, että pystyy nettiä käyttää täällä. Ei tossa niitä lukkeja kaikkea. Äijä meni hierontaan. Hieroako hyvin? Näytäs vähän. Se on myös pallukat. Itekin mennä hierontaan tähän. Nostaa. Oi. Hyvin tärisee. Mä saattaa moudeja. Ferrari. You know what I want, girl, I'm trying to make you mine. Say it was